Moi kaikille, mitä teille kuuluu? Tänään on torstai ja kello on 10:30. So I'm trying to make video before I start my work. Tänään opin tärkeän verbin yrittää, joka tarkoittaa to try. Minä yritän. Sinä yrität. Hän yrittää. Me yritämme. Te yritätte. He yrittävät. Minä yritän puhua suomea. Yritätkö oppia nopeasti? He yrittävät joka päivä. Mitä sinä yrität tänään? Kerro kommenteissa. Siinä kaikki tältä päivältä. Nähdään taas huomenna. Kiitos paljon. Ja muista tykätä ja tilata. Moikka!